Miten vuokralaiskokemus muovaa kiinteistömarkkinaa? Kiitos, Kirsi. Vuokralaiskokemus on laaja kokonaisuus, joka kattaa koko vuokrasuhteen elinkaaren eri vaiheet. Se on se kokemus, joka muodostuu vuokralaisyritykselle vuokraus- ja sopimusneuvotteluvaiheen aikana, yhteydenotosta sopimuksen allekirjoittamiseen. Se kokemus, joka muodostuu vuokralaiselle tämän jälkeen, uuden toimitilan käyttöönotosta, tilamuutosprojektista, muutosta ja perehdyttämisestä. Se kokemus, joka vuokralaiselle syntyy vuokrasuhteen aikana, kiinteistöstä, sen ympäristöstä, tiloista, niiden tarjoamista ominaisuuksista, mukavuuksista ja palveluista, yhteisöstä ja hyvinvoinnin tunteesta sekä tietenkin vuokrasuhteen hoidosta. Ja se on se kokemus, joka vuokralaiselle tulee jatkosopimuksen solmimisesta tai poismuuton yhteydessä. Hyvän tai mieluiten erinomaisen vuokralaiskokemuksen muodostaminen on ymmärrettävästi äärimmäisen tärkeää. Sen tärkeys ja merkitys on korostunutkin pandemian myötä. Vuokralaiskokemuksen huomioiminen tulee entisestään korostumaan pandemian rauhoituttua, paljon puhutun hybridityömallin ja joustavien työtapojen sekä myös valinnan vapautta mahdollistavien työkulttuurien myötä. Miten rakentaa ja hyvä vuokralaiskokemus ja varmistaa myös kiinteistöjen houkuttelevuus ja vuokralaisten tyytyväisyys? Varmin tapa on ottaa vuokralaiskokemus osaksi yleistä kiinteistöstrategiaa. Vuokralaiskokemusstrategian luomiseksi on ymmärrettävä vuokralaisia ja yleisesti tilojen käyttäjiä entistä paremmin. Mitkä asiat ovat vuokralaisyritykselle ja heidän henkilöstölle ja asiakkaille toimitilojen osalta tärkeitä? Miten toimitila, palvelut ja yhteisö pystyy vaikuttamaan ja tukemaan heidän liiketoiminnan, kulttuurin ja strategian menestyksen tästä toteutumista? Samaten on tärkeää tuntea omat tarjolla olevat toimitilakohteet, niiden puitteet, sijainti, kunto, tilojen muoto ja muuntojoustavuus, palveluvalmius kiinteistössä ja myös ympäristössä. Ymmärtää ne mahdollisuudet vuokralaiskokemuksen osalta. Ja tämän myötä tunnistaa potentiaaliset ja optimaaliset vuokralaisprofiilit. Kun on ymmärrys tilan tarjonnasta ja vuokralaisista, on hyvä määrittää vuokralaiskokemuksen tavoitetasoa. Minkä tasoista kokemusta tavoitellaan kohteessa ja miten se saavutetaan. Asettaa mittarit ja seurantamenetelmät sekä myös raportointi- ja toimenpidesuunnitelma. Kun vuokralaiskokemuksen tavoitetaso ja toimenpiteet ovat selvillä, on tärkeää muodostaa syvempi ymmärrys vuokralaiskokemuksen elinkaaresta. Tunnistaa eri kokemuspisteet, jotka vaikuttavat käyttäjän ja palvelukokemuksen syntymiseen. Määritetyn vuokralaiskokemuksen ja elinkaaren sekä kokemuspisteiden pohjalta rakentuu vuokrasuhteen elinkaarijohtamisen malli. Tämän kautta pystytään takaamaan hyvä ja sujuva prosessi, kokemuksen taso, ennakoiva palvelu. Ja elinkaarimalli tukee myös systemaattista johtamista, seurantaa sekä jatkuvaa kehitystä. Seuraavaksi jatkammekin tämän aiheen tiimoilta vielä kollegani Newsekin vuokrauksen vetäjän Jussi Kivitien kanssa. Moi Jussi. Mahtavaa hei saada sutkin tänne studioon juttelemaan tästä superajankohtaisesta aiheesta. Kiitos. Vuokraus, jos mikä on tällä hetkellä erittäin hot topic. No siis nimenomaan. Ja hei, koronapandemiahan on mullistanut työn tekemisen. Etä- ja monipaikkainen työ on tullut jäädäkseen. Ja ennustetaan just, että next normal on hybridi. Eli tehdään työtä, mistä kukin sitten kokee parhaaksi yhdessä tai yksin. Mä oon itse pohtinut sitä, että tuleekohan se pitkään puhuttu space as a service -tyyppinen ratkaisu, eli että tarjotaan niin kuin tiloja osana palvelua, niin tuleekohan se toteutumaan. Niin miten sä Jussi sit näet, just kun toimitilat kuitenkin niin tullaan tarvitsee, mutta siellä tehtävä työ ja se toiminta niin ei ole enää entisellään, niin miten te olette vuokrauksessa näitä muutoksia havainnut, mitä vuokralaiskäyttäytymisessä tai vuokralaismarkkinassa yleisesti? No käytännön tasolla tällä viime vuodelle on ollut leimallista tietysti epävarmuus päätöksenteossa, joka johtuu tietysti koronasta, ja se on johtanut tietysti tähän työnteon muutokseen. Ja se on johtanut oikeastaan siihen, että vuokralaiset on tosi aktiivisesti miettiä,
mitä mä teen nyt näillä neliöillä. Meihin ollaan aktiivisesti yhteydessä siihen tavallaan vuokrasopimusten optimoimisen osalta, että onko mahdollista päästä eroon tai saada joustoa. Ja mä näkisin, että nimenomaan just esimerkiksi joustosopimuksissa tulee olemaan osa vuokrasopimuskäytäntöä tulevaisuudessa. Eli kun toimitilatarve muuttuu, niin sitten sen sopimuksen pitää joustaa mukana. Mm. Tämä puolestaan sitten tietysti niin kun heittää palloa vuokranantajien suuntaan. Mm, siis nimenomaan. Näen kanssa, että niin kun joustavuus tulee olemaan avainasia. Ja sen lisäksi avainasiaksi nostaisin just sen hybridimallin niin kun toteuttamisen, että miten saadaan se tila ja se digitaalinen ympäristö sitten Kyllä. jotenkin sovitettua yhteen parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta mitä muita asioita te olette havainneet, että vuokralaiset niinku kaipaa? Mitä muutoksia? No onhan se ihan selvää, että vuokralaiset hakee nyt muutakin kuin pelkästään tilaa, eli toimitilan pitää voittaa kotiolot. Se on niinku se keskeinen pohjavirtaus, mikä on syytä ottaa todesta. Halutaan palveluita kiinteistöiltä, se, tavallaan siinä toimitilatuotteessa pitää olla erilaisia kerroksia. Mm. Ja työnantajat haluaa tarjota työntekijöille turvallista tilaa ja tilaa kohtaamisille. Ja se tavallaan johtaa siihen, että saataisiin varmistettua, että henkilökunta voi hyvin. Ja nyt sitten toimitilan tulee myös olla houkutteleva. No tähän luontavasti tietysti nivoutuu sisustus- ja suunnitteluratkaisut ja tällaiset. Mm. Ja tietysti monipaikkaisuus. Aika moni firma miettii just sitä, että tuleeko hubiajattelu. Ja sitten varmasti tulee siirtymään tällaiseen coworking-tiloihin tai esimerkiksi Paycentin kaltaisten applikaatioiden tilaverkkoon. Tai sitten esimerkiksi monipuolisen salkun omaavalle kiinteistösijoittajalle täällä sulla on mahdollisuuksia sitten esimerkiksi tarjota vuokralaisille omista salkuistaan kaikenlaisia platform-ratkaisuja, missä on esimerkiksi yksi pääkonttori ja sitten useampia pienempiä sijainteja sijoitettuna järkevästi henkilöstön nähden. Mm, kyllä, kyllä. Ja totahan voi just tukea ikään kuin sitä uuden luomista. Useat tutkimuksethan kanssa niinku osoittaa kuitenkin just sen, että kaivataan sitä face-to-face niinku kanssa käymistä, niitä kohtaamisia just nimenomaan. Just varmaan mukaan lukien, että pääsisi sinne toimistolle treffaamaan niinku kollegoita. Mutta sitten samallahan on ollut se, että me oikeasti ollaan viihdytty myös etätöissä, että on ollut aika mukavaa ja helppoa. Kyllä. Ja mä luulen, että just se mukavuus ja helppous sekä just se vaivattomuus, niin siitä halutaan edelleen pitää kiinni. On se sitten toimistolla tai etätöissä. Mutta se pitää niinku ottaa huomioon. Ja sehän tulee olemaan tosi tärkeä itse asiassa niinku työnantajien huomioida, kun ne pohtii sitä, että miten toteuttaa se uusi toimisto ja se toimitila, on se sitten verkosto tai yksi pääkonttori, niin miten niinku nämä asiat ottaa huomioon. Ja koska se on niinku heille tärkeä, niin silloinhan se on myös meille kiinteistöalan niinku asiantuntijoille ja kehittäjille, sekä just vuokraajille ja myös omistajille. Ja tässähän me tullaan niinku sen vuokralaiskokemuksen koreen. Eli vuokranantajien, vuokraajien ja omistajien kaikkien ikään kuin pitää olla tosi kiinnostuneita ja tietoisia siitä, että mitkä asiat on niin kuin relevantteja sitten niin kuin vuokralaisille, niille työntekijöille ja että mitä siellä liikkuu. Meidän pitää olla ikään kuin ennakoivastikin kiinnostuneita, että sitten sen tarinanhan pitää muokkautua sen niin kuin kysynnän mukaan, eikö vaan? Kyllä. Mutta miten sä niin kuin näet tätä, itse asiassa, jos sä katsot asioita kuitenkin vuokraajan ja omistajan hatulla. No myynnin näkökulmasta ja managerin vuokrauksen näkökulmasta, niin toi vuokralaiskokemuksen ymmärtäminen, se on se hopealuoti, tieto, data. Ja meidän täytyy, tämähän on kirkas juttu, meidän täytyy olla erittäin tietoisia siitä enemmän kuin koskaan aikaisemmin, että miten firmat työskentelee. Ja tämän vuokralaiskokemuksen, sen tiedon hyödyntäminen siihen, että me pystytään tekemään oikeanlaisia tilaratkaisuja niiden kiinteistöjen Suomessa raameissa, mitä meillä nyt sitten löytyy. Vuokranantajat ihan ilahduttavan hyvin on lähtenytkin tähän mukaan. Ja meillä sitten vastaavasti managerina, meillä on iso vastuu siinä, että me tuodaan sinne sijoittajan rajapintaan sitä vuokralaiskokemusta ja sitä tarvetta, että miten niin kun, sitä voidaan hyödyntää. Ja vuokralaiskokemus oikeastaan olisi keskeistä ottaa strategiana mukaan vuokrausprosessia ja sitä myyntiä. Ja Nyysäkillä me on otettu se nyt jo tavallaan osaksi meidän prosessia siten, että firmat, jotka miettii niiden tilatarpeita, niin me tarjotaan niille asiantuntijatukea, ja jotta ne pystyy tavallaan kirkastamaan itselleen sen tahtotilansa. Vastaavasti sitten, kun me ollaan tehty workshoppeja, niin siihen on tuotu työympäristökehittämistä, tämän tyyppistä niin kuin tilasuunnittelua, niin lopputuloksena on tilahakuohje meidän vuokraajille siten, että me pystytään tavallaan siitä kiinteistökannasta tarjoamaan mahdollisimman hyvä ratkaisu sille vuokralaiselle. Kyllä, mun mielestä on ihan mieletön juttu.
Ja hei, seuraavaksi itse asiassa niin kuullaankin konkreettinen esimerkki, mitä meidän asiantuntija on pystynyt tukemaan meidän vuokralaista. Ketterän työpajatyöskentelyn avulla niin selviteltiin eri vaihtoehtoja just sitten heille sopivan tulevaisuuden tilaratkaisuksi. Ja meillä haastateltavana on Juurannon CFO Lotta Mäkelä. Ja Juuranto on 100-vuotias perheyritys, joka valmistaa elintarvikkeita ja myös pakkauksia elintarvikkeille. Mutta pitemmittä puhetta, siirrytään studion ulkopuolelle ja annan puheenvuoron meidän asiantuntijallemme Tiialle. Kiitos sinne studioon munkin puolesta. Me ollaan täällä Espoon Keilaniemessä yhdessä Lotan kanssa. Moi Lotta. Moikka. Kiva nähdä pitkästä aikaa. Kuin myöskin. Mehän tavattiin viime keväänä alkukeväästä yhteisen työpajatyöskentelyn osalta ja käännyitte meidän puoleen, kun tarvitsitte vähän vahvistusta työympäristöasioihin. Niin mitkä ne oli ne teidän muutoksen suurimmat ajurit? Me oltiin koronavuotta eletty vuosi siinä vaiheessa niin kuin kaikki muutkin, eli etätöitä tehty. Ja haluttiin palata sitten jossakin vaiheessa takaisin toimistolle ja tiedostettiin siinä vaiheessa jo, että muutostarvetta on, eli niin kuin ihmiset oli tottunut työskentelemään rauhassa siellä kotona, että tarvittiin semmoisia rauhallisen työskentelyn tiloja, mutta sitten myöskin tarvittiin paikkoja kohtaamisille ja ryhmätyötiloja. Ja meillä oli vuokrasopimus umpeutumassa, mietittiin, että pystytäänkö meidän nykyisiä tiloja muokkaamaan tämän tarpeen mukaisesti vai olisiko pitänyt miettiä muita vaihtoehtoja. Ja meillä oli työryhmä, joka oli haastatellut ihmisiä ja kysellyt tarpeista. Ja meillä oli muodostunut se oma käsitys, mitä me tehdään, ja haluttiin siihen hakea sit vahvistusta teiltä. Joo. Ja minkälaista tukea te, minkälaisena koit tämmöisen työskentelyn, joka oli hyvin ripeä, nopeasti asiaan menevä, ketterä tapa tehdä? Mun mielestä oli tosi mukavaa, että se oli viikko kaksi silloin keväällä, kun me tehtiin tämä työpaja, ja saatiin siinä niinku tukea nimenomaan niinku siihen meidän ajatuksiin. Ja sitten me lähdettiin kesällä jo sit heti toteuttamaan niin kuin remontin muodossa. Et tehtiin tietysti vuokrasopimuksen jatko ja lähdettiin remontoimaan. Mm. Te olitte koko ajan tosi rohkeita ja semmoisia itsekin innokkaita siihen, niin se oli kyllä hienoa työskennellä teidän kanssa. Minkälaisia, niin kerro niistä uudistuksista vielä vähän lisää, että mitä te teitte ihan konkreettisia? Joo, meillä oli aika paljon niin kuin semmoisia hukkaneliöitä, että meillä oli paljon aulatilaa. Ja me hyödynnettiin sitten semmoista niin kuin aulatilaa ja kaikkea tämmöistä niin kuin turhaa tilaa, niin kuin tehtiin niistä niin kuin sitten tämmöisiä niin kuin ryhmätyötiloja. Ja sitten myöskin tehtiin vanhoista niin kuin yhden henkilön huoneista tehtiin tämmöisiä niin kuin hiljaisen työskentelyn huoneita. Ja sitten maisemakonttoriin vielä tehtiin tämmöisiä tiimien kotipesiä, eli erilaisilla niin kuin Framerin puhelinkopeilla ja sitten naavan seinillä. Niin tehtiin, lokeroitiin sitä aluetta. Mm. Rytmitettiin. Rytmitettiin, joo, kyllä. Kyllä, se joo. Onkin tosi fiksu tapa tehdä, jos on iso tila. Joo. No minkälainen työympäristö teitä nyt odottaa? Te pääsette kohta muuttaa niihin uusiin tiloihin, niin miten teidän ihmiset sitä odottelee? No varmasti me tehtiin tuossa kesäkuussa sitten vielä tämmöinen niin kuin ihan kysely tulevaisuuden työpaikasta. Ja siellä muodostui tämmöisiä asioita, mitä odotetaan, että on modernit, siistit työtilat. Sitten se, että on työrauha, mutta sitten toisaalta taas myöskin niin kuin haluttiin, että on semmoisia niin kuin yhteisiä kohtaamispaikkoja, jos voi kahvitella ja sitten ideoida ja keskustella ihmisten kanssa. Ja toivottavasti niin kuin näihin ollaan pystytty vastaamaan nyt sitten näillä muutoksilla. Et lokakuun alusta ollaan palaamassa toivottavasti niin kuin taas normaali työskentelyä. Joo, toivotaan. Ja te olette tosi ihanasti koko ajan osallistanut porukkaa, että silloin siihen onkin helppo tuntea ylpeyttä ja, ja läheisyyttä tavallaan siihen työympäristöön. Kyllä. Mutta hei, kiitos Lotta. Hienoa, että pääsit tänne juttusille. Ja toivottavasti pääsen käväisemään siellä teidän uusituissa tiloissa sitten myös. Ilman muuta. Piakkoin. Kiitoksia ja tervetuloa sinne. Ja sitten mennään takaisin studioon. Kiitos Tiia ja Lotta. Hei, oli ihan tosi kiva kuulla, että meidän työpajasta oli apua Juurannolle ja että he kohta pääsee myös ottaa käyttöön nämä uudet toimitilat. Todellakin siis loistava keissi esimerkki siitä, miten voidaan etupainotteisesti auttaa vuokralaista tilapohdinnoissa. No niin, nimenomaan. Vuokralaiskokemus parhaimmillaan siis. Kyllä. Mutta me kiitämme osiostamme Jussin kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Miten vuokralaiskokemus muovaa kiinteistömarkkinaa?